Ossi on sanoa suoraan, että hän ei ole koskaan naista surmesta, hän ei ole koskaan pelaa Venäjälle. Niin, joo, joo. Ja siis Espanja on muuttanut jo silloin toukokuussa jo yli 30 suurimmista ihmisistä. Niin. Mm-hmm. Että Venäjä näitä riittää. No, se on. Olisiko Unkari oli, muistatko? Unkarissa jos suurin piirtein, mikä? En muista. Ei voi silleen kiinnittämään hirveästi. Ei, jäi sinne vähän sen keskivaiheelle ei ole. Juuri Polkari on kyllä kommentoimassa. Tämä kommentti rupeaa miettimään, niin mä otan miettimään. Sulla on asiat siitä, saa miettiä. Joo, näin. Täytyy tutkia. Joo, vähän tutkia. Kannattaa. Koska siinä ei kylläkään ole valkiota parhaat siitä, kun minä saapin sinua luomaan. Joo. Niin Mankalan muskilla kerran tämmöisen. Sulla geeniä. Trampoliittomus. Thank you.
selittänyt, mutta sit... Joo, se. Järjestäjät jako T-paitoja, joissa oli olympialaisten logo, ja turvallisesti valitsivat kaikille yhden koon, eli XL. Sulle ihan toimiva ratkaisu. Se oli laajasti toimiva ratkaisu. En tiedä, olisiko missään. Ne jako niitä siellä tervetuliaispaketissa. Tämä hieno sateenvarjon, tuo shakki-sateenvarjon kehtaa kävellä turnauksessa. Nyt on kova. Oliko siellä sateesta tietoa tähän vuodelle? Ei todellakaan. Oliko se teidän hotellikeskustassa? Se oli silleen niin kuin jollakin tavalla keskustassa. Ei se nyt ehkä ollut ihan keskustassa sit sekään, mutta niin, mulle jäi vähän hämäräksi, että mikä se keskusta nyt ylipäätään sitten oli. Kyllä, siellä olisi joku selkeä. Kyllä siitä ikkunasta niin kuin näkyi sitten. Se oli todella, todella hyvä hotelli. Se oli niin kuin... Perustaja vaimon nimen. Niin, kyllä. Kyllä. Sä oot tutkinut. Joo. Näin. Se ei voinut olla nautta. Oli se. Siis nauttaa ilmiöksi. Juu, juu. Joo. No kato, se on tosiaan. Puhu, kato kokille suoraan ja tarjoaa rahaa. Niin. Joo, kato vähän semmonen tää, niin miten tää homma toimii. Vähän niinku Abu Dhabissa kongressi 2020, just ennen kuin korona alkoi silloin helmikuun lopussa, niin Nordic-porukalla kaivattiin vähän kurkunkostuketta. Kyllähän sieltä niin kuin baarista sai tosi kallista kaljaa, mutta ei se sitten ollut oikein silleen niin kuin plääni, niin norjalaisen kanssa. Mentiin konjööriltä kysymään, että saako sinä ostaa jostakin alkoholia, ja sanoin, että joo, kyllä se onnistuu, että luottakaa vähän, että hän järjestää. Ja hän järjesti sitten meille kuskin ja auton, ja sitten sanoi vaan, että hän tietää mihin menee, että noudattakaa hänen ohjeitaan. Sitten ajettiin jonnekin ihan laitakaupungille, ja se oli sitten talo, jossa ei ollut mitään kylttejä eikä mitään, vaan näytti, että tuosta ovesta tuonne maan alle. Siellä oli semmoinen valtava halli, täynnä huomia, joita sitten sai keräillä ja sitten mentiin. Oliko sinne muita asiakkaita? Ei. Mentiin sitten sinne kassalle sitten ostoksinemme ja sitten pakattiin hyvin huolellisesti. Ja ne sitten sanoi, että et seuraavassa huoneessa on inspection, älkää pelästykö. Homman nimi on se, että he varmistaa, että mistään ei näy mitään väärää. Kun te menette ulos, niin sitä alla näkee, jos hän näkee vääriä asioita, niin se on paha juttu, mutta jos hän ei näe, niin asiat on ihan okei. Sitten me saatiin taas Islannin delegaatin huoneeseen juomia, ja sitten sen jälkeen me tilattiin sinne jäitä. Tämmöinen niin menetelmistä kehittynyt tässä vuosien saatossa. Kyllä se joo. Joo. Nordic on kova sana tuolla maailmalla. Ei voi mitään. Jaha, aloitellaan, me ollaan jo hiukan yli 10 yli.
Tässä on nämä niin yksittäiset tulokset. Yksittäiset tulokset näistä useimmista joukkojen playereista. Ja Abdul Sattorov aloitti ihan kivasti sille 1, 2, 3, 4, 5 voittoa. Sitten tuli tähän ainut häviönsä Pentalan Hare Krishnalle. Sitten voitto perulaisesta gamerin kanssa Remma, Sardissianin kanssa Remma, voitto Bukesista tämä kuuluisa ratsun syöttö ja sitten Girin kanssa Remma viimeisellä kierroksella. Tämähän oli vähän silleen, että kun ne oli tämän niin kuin Intia kakkosmatsin niin selvittäneet, niin se viimeinen kierros. Vastassa on kumminkin sitten Hollanti, joka oli seitsemänneksi rankattu. Niin sekään ei ole silleen niin kuin ihan helppo nakki sitten kuitenkaan. Mutta niin nehän saisi kolme tasapeliä viimeisellä kierroksella. Viimeisellä pöydällä sitten tämä Jakon Mirre voitti tämän Max Varmerdamin, joka oli se Hollannin nelospöytä. Aika tuntematon nimi, mutta kuitenkin 260 ränkätty kaveri. Jäi vähän miettimään, että miksi Loic van Dijk ei pelaa, kun hän on sellainen vakiokasvo, mutta